Moi. Mä lähdin tässä ihan ääneen pohtimaan tätä motivaatioa ja motivoitumista. Ja lähden nyt liikkeelle siitä, että ensinnäkin, että mikä mua itseeni motivoi. Eli mua motivoi tosi paljon semmoiset asiat, niin kuin uuden oppiminen ja yleensä uudet asiat, teknologia, erilaiset vimpaimet ja vempaimet, mitä pääsee käyttämään ja kokeilemaan. Ja siihen liittyen yksi esimerkki teille, illalla löysin tuolta Android Marketista yhden sovelluksen, mitä oli odottanut jo tosi pitkään, semmoisen videomuokkauseditointisovelluksen, ja sitä lähdin sitten heti räpläämään ja tutkimaan, että mitä sillä voi tehdä ja mitä hyötyä siitä voisi olla sekä mulle itselle että muille sitten. Ja se oli tosi motivoivaa se, että just se hyöty siinä taustalla. Ja sitten toinen asia on varmasti semmoinen että kun tekee jotain vähän tämmöistä isompaa asiaa, esimerkiksi jotain isompaa tuotosta, että on niin kuin jakanut sen välietappeihin. Ja sitten kun saavuttaa jonkun tämmöisen tietyn välietapin, niin siitä tulee tavallaan näitä onnistumisen elämyksiä ja sitten huomaa, että tämä asia etenee ja saa siitä sitä motivaatiota ja innostusta jatkaa sitten eteenpäin. Ja yksi tärkeä asia on tietysti hyvä työyhteisö, hyvät työkaverit, mitkä kanssa on sitten mukava tehdä töitä yhteisöllisesti ja tuolla eri yhteisöllisissä välineissä ja jopa joskus fyysisestikin samassa paikassa. No sitten jos lähtee pohtimaan noita ihan tommosia pieniä koululaisia, niin mä olin seuraamassa muutama viikko sitten tämmöistä 0-2-luokkalaisten ympäristö- ja luonnontiedon opetusta. Heillä oli ollut aiemmilla tunneilla, he oli käynyt tuolla luonnossa ja kouluympäristössä tutustumassa elollisiin ja elottomiin asioihin. Ja he jatkovat sitten näiden käsitteiden laajentamista ja pohtimista vielä siellä tunnilla, mitä mä seurasin. Ja kiinnitin siellä huomioon semmoiseen yhteen pieneen poikaan, mikä tosi keskittyneesti rakensi kaikista kirjoista ja vihoista ja mitä penaalista löytyi, kynistä, kumeista, terottimesta, niin tämmöistä tornia siihen pulpetin päälle. Ja hän oli tosi keskittynyt siihen hommaan ja varmasti häntä motivoi siinä se, että hän halusi niin kuin nähdä, että kuinka korkean torni hän siitä pystyy rakentamaan ennen kuin se kaatuu. Ja mietin sitten siinä, että millä hänet olisi saanut motivoitua kiinnostumaan siitä varsinaisesta opetuksesta, mitä se opettajakin varmasti halusi. Niin yksi väline olisi varmaan nämä mobiililaitteet ollut, että he olisivat siinä, kun he siellä luonnossa kierteli, niin he olisivat voineet havainnointia hyödyntää mobiililaitteita. He olisivat voineet niillä kuvata ja videoida sitä ympäristöä ja niitä havaintoja, asioita, mitä sieltä löytyy, vaikka ääniäkin, mitä siinä ympäristössä kuuluu, ja toisten kommentteja. Ja niitä olisi sitten käyty tällä yhteenvetotunnilla läpi, niin varmasti olisi mielenkiinto säilynyt paljon paremmin. Ja samalla olisi tullut tutuksi näitä uusia menetelmiä, mitä kuitenkin jatkossa varmasti käytetään. No sitten jos pohtii ammatillista opetusta ja siellä sitten, että kun lähdetään peruskouluun ja lukion jälkeen opiskelemaan, niin siinä varmasti motivaatiotekijä on jo se, että on löytänyt sen oman alansa. Että sieltä löytyy niitä omia juttuja, mistä on tosi kiinnostunut. Ja sillä jaksaa sitten eteenpäin niissä opinnoissa. Ja erityisesti varmasti sitten, kun päästään niihin pää- ja sivuaineopintoihin, niin sieltä löytyy niin mielenkiintoista asiaa, että se auttaa jaksamaan. Ja yksi tekijä, mikä opettajaa ja tätä opiskelijaa voi sitten motivoida, on nämä uudet menetelmät ja käytännöt, jotka sitten varmasti siellä työelämässäkin tulee vastaan. Ja sitten nämä opiskelijat voisivat kerätä jo semmoista arvokasta pääomaa, mikä hyödyttää sitä työnantajaa. Esimerkiksi näillä mobiilimenetelmillä ottaa niitä käyttöön ja niin kuin ehkä jopa tuoda sille työnantajalle niitä uusia juttuja sitten aikanaan siellä harjoittelussa vaikka jo ja sitten varsinaisessa työpaikassa. Eli se olisi tosi arvokasta
arvokasta ja sitä kautta niin kuin voi syntyä jo näitä yhteyksiä ja motivaatio sitten siihen oppimiseen. No sitten jos yleensä ajattelee sitä, että mikä ihmisiä motivoi työelämässä, niin joillakinhan se saattaa olla vaikkapa se raha, riippuen tietysti perhetilanteestakin. Sitten se saattaa olla joku status, tietyn aseman saavuttaminen siellä työyhteisössä, että se motivoi niin kuin tekemään työasiat ja hoitamaan ne hyvin. Tai sitten se voi olla vaikka vallan tavoittelu. Mutta kyllä mä luulen, että suurimmalla osalla meistä se on kuitenkin se että me saadaan sitä hyvää palautetta ja kiitosta siltä yhteisöltä, missä me toimitaan. Et joku on kiinnostunut siitä, mitä me tehdään ja mitä me saadaan aikaiseksi. Ja se vaatii tietysti sitä avoimuutta sitten itseltäkin, että jakaa sitä, mitä tekee ja kertoo, missä mennään. Ja sitten just, että tulee näitä tämmöisiä onnistumisen elämyksiä. Siinä on varmasti se yksi avain tähän motivaation säilymiseen.